Moikka, mä oon Toni. Mennään katsomaan, mikä on meidän mielestä parasta meidän kesätöissä. Parasta Fingridin kesä olisi ollut se, että mä oon päässyt haastamaan itseäni oman alan tehtävien parissa. Työtehtävät on pysynyt innostavina ja mielekkäinä, koska mä oon saanut oppia niin paljon uutta. Mä oon opiskellut vasta 2 vuotta, eli täällä myös me keltanokat päästään ihan tosi toimiin. Mun mielestä Fingridillä on... positiivista virtaa myös työpäiviin, kun työtehtävät ei koostu pelkästään kahvinkeitosta itselle tai muille. Mun mielestä kesätöissä Fingridillä parasta on ollut avoin ilmapiiri. Töiden aloittaminen tuntui täällä tosi helpolta. Täällä on tosi mukavia työntekijöitä, joihin on helppo tutustua ja aina uskaltaa kysyä, jos tulee kysyttävää. Mikä on sun sanas parhaalle kesädunille? Tuu säkin ensi kesän chiigaa. Miksi just meillä viihdytään?